tällaista nyt, vaattiin niitä elkkuja ostaa sitä kaupasta, niin nyt olisi tämmöistä glukotsadea. Tavallista, sitten tullaan vielä myöhemmin testiin. Joo. Appelsiini. Se on englantilainen juoma. Muistaakseni tosi vanha. Vanha juoma. Just ihanasti lykätty tähän. Joo. Päälle, joo. Paikalliset tekstit päälle siihen, mutta tuota... No ainakin varoitetaan, ettei saa antaa lapsille ja... Joo. Efectos negativos sobre la actividad y la atención de los niños. Okei, joo. Sokeria on kovasti. Joo. Missä se on? Kenen valmistavaa? Se luki UK. GlaxoSmithKline. Klein. Niin kuin siis se on lääkeyhtiön valmistamaa? No ainakin täällä lukee. Okei. Okay. Jossain kohtaa. Jotain, mutta tässä lukee jotain device. Onko tähän just lyöty päälle tää tarina? Joo. No nyt on mielenkiintoinen juoma, koska se on lääkeyhtiön juoma. No ainakin ne vastaa niitten kuluttajan. Joo. Oho! Tää on sama versta kuin meidän toi mandariinimehu. Maista. Katsotaanko tätä maistia? Maista. Kuolee heti tähän paikkaan. Kirjoit sitten GlaxoSmithKlinen. Juu. Onpas pliisua. No nyt on pliisua kamaa. No nyt ei oo. Siinä on niinku vettä, happoa. Ja sit vissiin sitä glukoosia, mikä tässä mainostetaan, glukoosi. Ei, siis tää 1 on ihan... 1/5. Tää on niinku ehkä... No, kyllähän tuo niinku janoon menee, että mä antaisin ehkä 2/5, mutta... Tämmöstä jälkeä tulee, kun lääkeyhtiö alkaa tekemään elkkuja. Tää on yksi huonoimpia koskaan. Kun tästä ei näe, että tästä ei nyt näe, että onks tää niinku energiajuomaa urheilijoille, vai oikein energiajuomaa. Niin. Tämä voi myöskin olla siis niinku... Semmosta palautusjuomaa niin. Tai semmoista, joo. Sitä ei tiedä, mut hiilihappo kun siinä kuitenkin. Kun tänne nyt on vedetty tää hieno vappu tänne joo. Eteen näin, niin ei saa tekstistä mitään siellä. Täytyy katsoa, jos muistetaan kaupassa kurkata, jos löytyisi semmonen purkki, missä se ei ole lätätty tohon tekstien päälle. Tämmöstä paskaa tänään.